Kato morjesta, se olisi syyskuun 6. päivä ja Pulkkilan harju-nimistä paikkaa kohti tarkoitus ajella. Sen jälkeen käydään katsomassa vielä Tuomas-tornit, miltä ne näyttää. Molemmat paikat sellaisia, että eipä ole tullut aiemmin tutustuttua, mutta nyt nähdään. Ja Pulkkilan tie 955 Asikkala on osoite, jos joku miettii, että mistä tämä paikka sitten löytyy. Noniin, tervetuloa Päijänteen kansallispuistoon ja Pulkkilan harjulle. Me ollaan siis täällä Karisalmi-nimisessä paikassa ja täältä löytyy tämmönen luontoreitti, joku 4,5 kilometriä vai oliko peräti pikkusen yli. Se olisi tarkoitus kiertää tänään, katsoa mitä sieltä löytää. Mennään katsomaan. Saaristo, luonto ja Päijänne. Tää on se vesi, mistä tulee tonne pääkaupunkiseudulle. Ihan sitä hanavettä, toki se puhdistetaan siinä välillä. Ja tämähän on tämmönen harjusaari, jota mennään eteenpäin. Tuossa näkyy polku, että harjupolku 2,3 kilometriä. Eli paluuta vähän sinne suuntaan, mistä autolla tultiin, mutta oletan, että sieltä mennään sitten sillan ali vai mennäänkö yli toiselle puolen tätä harjusaarta ja jatketaan sitten eteenpäin kohti pohjoista. Ja tänne länteenpäin avaantuu Hinttolanselän kalliosaaret. Ne on muodostunut 1,9 miljardia vuotta sitten jo, kun tämä itse Pulkkilan harju on tietysti jääkauden aikaisia tekosia ja semmonen 11 500 vuotta sitten, kun jääkausi näitä muovasi, niin silloin sai nämä harjutkin tässä muotonsa. Aika terävä kärkiseksi tämän Pulkkilan harjun yläosan on se jääkausi muovannut aikanaan. Tämä on kuin aallon harja. Kaikkiaan tää lenkki tosiaan pitäisi olla semmoinen joku 4,5 kilometriä. Mä luulen, että aika moni pysähtyy vaan fiilisteleen tuohon parkkipaikalle. Ja harva viitsii tai on aikaa tai suunnitelmissa erikseen lähteä tätä luontopolkua kulkemaan. Kääpä männyssä. Mut mitä ihmettä, kasvaako se niinku väärinpäin vai muistaaks mä taas jotain omiani? Kuka tietää? Jos joku tietää, mikä toi kääpä on ja miksi se kasvaa ikään kuin väärinpäin, niin kertokaa ihmeessä vaikka kommentilla tuossa alle. Opin taas uutta. Täällä harjullahan on jonkun verran tämmöisiä siirtolohkareita ja nämä siirtolohkareet on moreenista muodostunut aikanaan tänne tai osa on tullut jäävuorten jäälauttojen mukana silloin jääkauden aikana. Täällähän meni sellainen eräänlainen tunneli aikanaan ja sitten noi siirtolohkareet, ne on niinku ikään kuin romahtanut tämän harjun päälle, kun eroosio on syönyt sitten ainesta ja tämä on saanut muotonsa. Harjuhan on tämmöistä mustikkatyypin metsää, eli merkki siitä, että tää on aika tämmöistä kosteeta aluetta. Ei ole semmoista kuivaa puolukkatyypin harjua, toki täällä puolukkaakin näkyy. No niin, sit päästään ensimmäiselle breikille. Kyllä tässä kieltämättä vähän hikki tulee pintaan, koska keli on tämmönen vähän hiostava. Mikä sen raikkaampaa kuin juoda vähän vissyä. Ja ei kuin eteenpäin. Sitten saavutaan risteykseen. Harjupolku jatkuu tuonne takaisinpäin, mutta me lähdetään katsomaan toi Viinasaaren lenkki. Viinasaari, sehän on semmonen irrallinen pieni saari tuolla pohjois- tai luoteiskärjessä, joka on rauhoitettua luonnonsuojelualuetta. Nyt sinne kyllä pääsis, mutta ei meillä ole vesikulkuneuvoa. Siellä on siis ajallinen rajoitus, niin kuin aika monessa Suomen saaressa. Mulla kyllä oli suunnitelma, että olisin ottanut sen ilmatäytteisen pienen aluksen mukaan, jolla sinne olisi voinut mennä, mutta kun mä katson tätä reittiä, niin sen kantaminen sinne olisi ollut aika pitkä lenkki ja ajattelin, että jääköön tällä kertaa. Ja harjun mäntymetsän jälkeen päästiin tämmöiseen lehtometsätyyppiseen polkupätkään, joka on sitä Viinasaarta kohti etenevä luontopolku. Viinasaaren reitti tänne suuntaan.
Onko nämä kantarelleja vai keltataaperoita, ei kun mitä ne on. Toi ei ainakaan ole koivun juuri, koska kantarellihan on koivun symbioosi sieni. Niin se sieni, kantarelli. Mut aika moni sen lausuu, niin kuin minäkin, kantarelli. Ehkä se on vaan tämmönen murretyyppinen ilmaisumuoto. En tiedä. Hyvin sillä tulee toimeen ja asia ymmärretty. Paksu mänty löytyi siitä, mutta oikeastaan tuli tässä välillä pohdinta, että ei kai tää nyt jo ole se Viinasaari. Ja tää olisi ollut vaan semmonen kosteikon ylityspaikka tossa. En tiedä. Voi olla, että se on oikea saari. Kohta se selviää. Kartassa se ainakin näytti saarelta. Mennään kattoo. Siinä se sitten on. Viinasaari. Kyllä se oli tää sittenkin. No oli se hyvä, että mä en omaa alusta tänne tuonut mukaan. Raahannut sitä täällä ja meloja ja liivejä ja muita ja lähtenyt soutaan, koska tännehän pääsi niin kuin kävelle. Leppää ja mäntyäkin täällä sekaisin. Tää on tämmönen sekametsätyyppinen lehtometsä. Saniaista kasvaa runsaasti. Aivan erilainen luonto kuin tuossa Harju-saarella sitten. Ei, kyllä se kuulkaa on tuossa kumminkin erillinen saari. Mutta nyt alkaa olemaan maasto-olosuhteet sen näköistä, että sinne ei lähdetä kyllä kahlaamaan. Ei ole saappaas nyt jalassa. Mutta toi Viinasaari tossa, niin varmasti on veneilijöiden ja melojien semmoinen paikka, mihinkä on helppo piipahtaa silloin, kun luonnonsuojelualueen rajoitukset, aikarajoitukset sen sallii. Ja nimestä en tiedä, mistä on tullut. Ehkäpä siellä on valmistettu viinaksi ja 1800-luvulla tai kieltolain aikaan, jolloin se on ollut ehdottomasti kiellettyä. Kieltolaki, sehän loppui muuten 5.4.1932 kello 10. Muistisääntö 54321 eli 10.00. Alkoholia saa jälleen myydä. Ja nyt kun Viinasaaresta ollaan selvitty, niin paluu matka kohti lähtöpistettä. Vaihdetaan reittiä sen verran, mitä mahdollisuuksia tuossa tulee, ettei ole koko ajan sama. Tää polku jatkuukin tässä tien viertä. Siinä on kyllä yksi isoimpia koivun pahkoja, mitä olen ikinä nähnyt. Tästä pitää sanoa, että vau. Ensimmäinen osa suoritettu, sitten Tuomastorneja kohti Padasjoelle. Noniin, auto parkkiin ja sitten ei kun Torneja kohti. Varovasti pitää mennä, koska tässä on myös frisbee golfrata samassa paikassa. Eli kerrottu Kullasvuoren metsälajit, puulajit, tammia, lehtikuusi. Tässä ne nyt olisi, Tuomastornit. Iso Tuomas taustalla, pikku Tuomas tuossa edustalla. Ja sitten on vielä yksi Tuomas, mua nimittäin Tuomakseksi myös sanottu. Tottelen sitäkin nimeä ylös. Ja pikku Tuomaksen jälkeen siirrytään isolle Tuomakselle. Täällä sitä ollaan ison Tuomaksen päällä nyt katselemassa maisemia. Aika hienot maisemat täältä löytyy. Se on muuten Saarisen taisto, joka on tämän suunnitellut. Täällä on vieraskirja. Tuolla näkyy näin. No. Ei verryttelypaikka. Se on hoidettu. Tämmöiset seikkailut tällä kertaa sitten ei muuta kuin paluu takaisin kotihuudeille ja kohti seuraavaa videoa. Moi moi!